pankissa passia kysellä, täällä tunnetaan etunimillä. Ja paikalliset baarista löytyy aina tuttuja, eikä tarvitse istua ruuhkissa. Eihän täällä oo edes liikennevaloja, ja kavereiden äitien tyttönimet tiedän jokaisen, niin kuin perheenjäsenten. Kuin pala taivasta maailman laidalla, kuin pienen pieni piste Suomi-neidon iholla. Kaukana kaikesta maailmasta suuresta, tää meidän pala rauhaa pysyy samanlaisena. Eikä meitä täältä saisi lähtemään mikään, tästä kylästä keskellä ei mitään. Vuodet ne vierii vaan, eikä mikään muutu milloinkaan. Eihän siinä järkeä oliskaan mennä nyt taivasta.